tulin käymään täällä ja mä huomasin, että täällä on Keski-Korpi Motorsport myös. Joo, tultiin tänne Pesämäelle nyt. Meillä on ollut aika kova viikko tuossa takana. Vaihdettiin se M50 nyt tonne tilalle ja nyt sitten täällä on SM-kisat, niin tultiin tänne ajamaan ja samalla vähän testaamaan ja ajamaan reeniä. Toivottavasti nyt kaikki toimisi tuossa autossa, että ei tarvitsisi enää lähteä moottoririkon kanssa takaisin. jaksa sutata. Voi. Ja jotakin se pätkäs, mutta polttoainepaine antturin liitin lähti irti. Niin se varmaan johti siitä. Mutta ottaa nyt läppäri antaa loki. Mutta hyvää huomenta, ollaan Pesämäellä. Melko vähillä yöunilla. Joo, kyllä nyt täytyy sanoa, että oli tottunut parran vääntöön ja tehoon. Ei siellä oo tarpeeksi. Mutta meidän pitää nyt elää sen kanssa. Tää kahtoo vähän konehuonetta, kaikki on. Koodilla Motorsport 20% alennusta ja sen saa myös käyttää, jos käyttää tuota linkkiä, mikä meillä on. Eli Car Vertical on sivusto, jolla pystyy kahtoon auton historiatiedot. Eli siinä näkee, että onko sitä kolaroitu, miten on kilometrit ja kaikki. Tietenkään kaikista sieltä ei kaikkia löydy, koska ja välttämättä siinä autossa ei ole ollut mitään ihmeellistä. Tässä on esimerkiksi Audi RS5, komian punainen, tykkää väristä hyvin paljon. Niin on korjattu sen jälkeen ja kyllä näyttää hyvältä. Mutta on se sillä lailla vähän, että kun meet ostaa tuommoisen auton, niin
jos se on ollut niin näin pahasti kolaroituna, niin minkälaisia piileviä vikoja tuolla voi olla. Et siellä voi oikeasti olla niitä antureita, jotakin tämmöisiä rikki, tai sitten se on joku korjannut sitä. Voi olla tosi hyvinkin, mutta varmasti yleisesti tuommoinen niin vaikuttaa hintaan, totta kai, kun se ei ole enää alkuperäisessä kunnossa. Täällä näkyy sitten kahtoa, että no täällä on esimerkiksi näkyy kilometrejä, viimeisin tunnettu on 47 000. Tosi uusi auto kyseessä ja siltikin on ollut näin. 45 000 $ on ollut korjauskustannukset tässä, eli se ei ole todellakaan ollut mikään pikkuvahinko kyseessä. Muistakaa käyttää sitä koodia, se jeesaa meitä, että saatte 20% alennusta, eli Motorsport on koodi. Nyt takaisin videon pari. No niin, eka treenit ajot. Joo, eka saa aivan liikaa pitua ja sitten se pätkäs polttoainepaineanturin liitin lähti irti. Mä luulen, että se johtui siitä. Ja sitten meillä pistettiin paljon enemmän rengaspainetta ja sitten pistettiin käyttöön niin vähän paremmin, mutta Entryssä mä ajan liian sisälle. Mutta kyllä mä uskon, kun meillä on toiset treenit, niin ei siinä ole mitään. Vähän säätää ja tehdään, niin kyllä se sitten lähtee menemään, mutta vesille kun lähti irti. Kaikki oli ok, veo sai ajettua ja sitten ootteli siinä paikallaan sen reilun minuutin verran. Sitten lähti niin vesiletku irti. Niin se on vähän huono juttu, mutta nyt laitetaan paikalle se ja laitetaan sitten sen jälkeen vettä koneeseen ja toivotaan, ettei kannetiivisesti mennyt. Mä katson vielä logista, että paljonko siellä on ollut vesipaine, ettei siellä näy mitään semmosia, niin että olisi noussut tai tapahtunut jotain. Lämmin on ainakin keli ja veden kyllä pysyy hyvänä, että siinä ei ole mitään. Öljyn lämmöt on. Mä koko ajan ootin tässä, että milloin mä juon, niin sitten se vaan kaatoi suuhun tämä vissi. Niin, öljyn lämmöt on 110, muuten ihan on. Kyllä se tästä. Nyt vähän ruvetaan tutkia logia ja ihmetellään, mutta ei siinä aivan jerkkua ole samalla lailla kuin parras. Se vetää sitä pois. Kyllä. Saako pojat letkut paikat? Juu, tuplalemmarilla ja... Eikö se ollutkin tuplalemmarilla? Ei ollutkaan yhden. Mistä se lähti ja Tuosta. Siellä oli niitä nypyköitä. Saiko sä kunnolla tiukalle se? Mun mielestä aina. Mä oon vetänyt se aika tiukalle viimeksi. Joo, hyvä. Onko sinne tehty semmosia haittoja? Onhan siinä semmosia. Okei. Jostain sit se näköjään nyt riittää. Ei siinä kyllä ole hirviä haittaa mun mielestä. Eikö hitsi näpyt vaan. Kato! Tuo on melkein irti. Se on tuo saiti. Sitä mä katsoin siinä alkuun, mutta se on silmä käteen, niin näytä sitä. Joo, no se ei ainakaan tuu pysyyn noin. Ne pitää tehdä nyt uusiksi. Pitäisikö siihen laittaa täppi? Onko tuossa ollenkaan? Meillähän ei oo ennen ollut mitään vikoja. Oli vähän viskipin karmaa. Lemmareiden kanssa ei oo ollut mitään ongelmia. Ei. Onko jo? Parrassa ei ollut mitään. Kyllä mä sanon, että nämä on viimeisen päällä. Vai Tepi, laitetaanko tuohon kumiletku ja lemmari? Ei laiteta. Muuan Mondella Park vuosi 2022. Jotkut saattaa tietää. Tympäskö silloin yhteen? Muista? Ei mua tympäsy, mä en ollut mukaan. Ai jaa. Miten Tepi? Kyllä se vähän tymmäsi. Harmitti. Tuonne ei tosiaan pidä, jos se on yhdessä tuussa.
Elikkä siis kiristysvaraa ei pääse. Ei todella. Tämä on niin juuttaan kuuma. Onko Hanna myynyt 100 lakkaa? On! Yhden! Hyvä. Kaasulla ei oo, alhaalla ei oo niinku yhtään, jos sanotaan niinku voimaa. Rajoitin ja vitsi, että on mahtavaa ajaa. Mä ajan kaasupohjassa. Mä en voi ajaa vaan kakkosella, mutta kaasupohjassa se on niin hyvän kuulonen. Se on vaan se kannattaa soittaa. Tosi hieno. Miten meni Dennis Reini? Anna kommentti. Semmonen tommonen 50 prossaa. Se maksaa se 50 on ok. Ei ongelmia auton. Ei ongelmia auto. Ei, välitys oli ihan päin vietä, niin se piti nelosella, kun aivan ne kiuhuinen renkaat, kun nelosella veti koko radan. Kyllä. Kestikö monta veturenkaa? 2 vetoa just. Niin loppu mä ajoin larrea vastaan siinä, niin loppuu siinä. Niin, joko sä spinnasit Niin, siinä, se oli ihan niinku tiedätkö ihan. Katsotaan nyt, laitan vähän pidemmä välitys, niin saadaan se. Täällä ei ollut sen isompaa. Ei, vesiletku lähti. Nyt lähdetään ajaa seuraavat treenit. Älä kerrottu mitä meillä on kaikkia tapahtunut. Kyllä ne varmaan Viljami kuvasi jonkun verran. Siitä on täydellinen kuvaus. Joo. Vesiletkun irtoaminen ja sen korjaaminen. Joo, ja meillä on vähän liikaa lämpöjä on moottorissa. Oliko se näin? Joo, tuossa lopussa oli sitten. Pakolämmöt oli vähän korkeat ja imulämmöt. Pidetään vähän enemmän taukoa, jospa se siitä. Nyt mä lähden ajaa. Miltä tuntuu? En minä tiedä. Ihan kai tuolta ajelee, mutta ajamisesta ei mitään muuta. Eikä mitään käteen. Moottoriahan ollaan täällä testaamassa. Aurinko paistaa ja pihalla on mukava keli. Kyllähän se on hienoa, kun auto näyttää hyvältä. Tuninkauppa lupasi tämän kuukauden, eli heinäkuun ajan
-10% kaikista paitsi PC Racingin alustoista, niin koko verkkokaupasta saa alennuksen. Ja se on tosiaan koko heinäkuun voimassa. Koodi on Keskikorpi Motorsport. -10% Keskikorpi Motorsport. Eli tuninkauppa.com, eli kaikki sieltä saat niinkö pakettiautoa, henkilöautoa, kaikki saat, niin käykää kahtoa. Mä voin laittaa tuonne alle vielä linkki, että mistä päästä sinne, mutta tuninkauppa.com, niin sieltä löytyy paljon osia. Ja -10% PC Racingin alustoista. Ja aletuotteista ei saa sitä -10%, mutta muuten ei saa kaikista. Käyttäkää koodia. Nyt. Ja M50 Bemarin voimalähde takaisin konepeito alla keskikorvella. En tiedä kuinka paljon on mahdollisia treenejä alla. Hyvin tulee. Hienosti ensimmäinen dippi. Sieltä sitten hallittu suunnanvaihto kutoselle näin. Ja kohta lisätään kulmaa niin kuin tehdään. 7 läpi ja suoritus loppuu. Oho! Katso taas miten se toinen veto menee. Korjauksen ensimmäistä dippiä nyt menee pyörähdyksen. No ei ihan pyörähdyksessä, mutta kyllä tää nollille menee. Joo. Ei oo ollut kyllä, Mikalla ei oo helppo ollut tänään. Hän tee hyvää päivitystä. Rift S-päivä takana. Päivästä sanottavana vain että. Eli ei oikeastaan mitään. En tiedä joutuuko turbo-ostoksille. Ei riitä pofori. Ja jos joku ajattelee, että pikua pois tai pitää vaan, meillä on takana klikkerit kiinni ja meillä on 2.4 baaria ilmaa, niin mä koitin nyt lähteä käytetyllä renkaalla ajaha, niin nyt se oli sitten ihan liian liukas. Se oli kerran käynyt sitten lämpöisenä se rengas ja jähtynyt, niin se oli tosi liukas. Se pyörähti ihan, en mä osannut ajatella noin nopeaa puolen vaihtoa, niin mä spinnasin. Semmosta Se on. Oho, Täältä jo seuraavaksi. Tsekkaa vähän autua läpi ja valmistaudutaan huomisen päin. Käydään illan päälle suihkussa. Vähän hikinen on. Onko? On. Nyt on lämmin. No Justiisa. Onko siellä lamppu? Oh. Siellä on säätö. Onko se täysillä? Siinä on lampu tai valaisuuden säätö. Oh. Me tutkitaan miksi meillä ei ole voimaa. Löytyykö se pakoputkesta? Mä toivoisin, että siellä olisi tällä hetkellä jousto mennyt pasaaksi ja se olisi siellä näin. Se selviää kohta. Joo, se voi olla niin pitkällä jo. Joo, kato, tää alkaa heikkenee tää työntöteho tässä. Niin, kyllä. Jaa, no mä pääsin nyt eteenpäin. Katsotaan. Ollaan lampta kyllä täältä kaas pois, jos se ei näe sieltä. Pakoputki irti. Joo, mä huomasin. Kato noita säikeitä. Niin jo. Noi säikeet on irti ja noi on tosi ihan huonosti. Mun täytyy nyt vielä saada aina käännettyä sillain oikein niinku tollain. Mutta ei näitä kovin pitkältä ja kamera, tää on siitä vähän huono, mutta... Ei mitään. Tunkkia tonne autolle. Mä voidaan periaatteessa nyt vaikka ottaa tätä keskeltä vaan irti, kun se on takapäästä niin, muutenkin irti. Niin. No mähän saa aika myöhäistä tunkkaa. No? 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 Onko irti? Tämä aika lähellä. Ei no niin, oikein. Tämä on aivan tukos. Oho, ei tolta voi edes ilmakulukien läpi. Nähdäpä kamera. Tää on niinkö Pääskynen tehnyt pesääntämistä. Ei muuta kuin pojat, otetaan rengaspaine 0,5 ja lyö Okei, tukki yli. Löytyykö vika? Löytyi vika. Melkein menee ilman läpi. Melkein. Katoppa Jake.
No mä ajattelin, että se näytti vähän hassulta. Ei sitä paljon oo. Mä sanoin! Eikö sanoin? Joo. Sanoin. Mä olin jo 2 itsetaan ostamassa tuolla äsken. Mä kuuntelin sitä tuossa sekas kurvis. Mähän sanoin sulle aamulla, että vähän puutuu. Se oli semmonen vaimea kuulu. Kenen? Mun! Siksi se ei toiminut. Ja sulla on ollut tämmönen jo aikaisemmin. Ja senkin meni rikki. Pistäkö vielä 3? No vähän Siitä tulee voimaa lisää vähän. Ei ollut ihmettä, koska mä Mutta Kaukosella oli sama. Joo, ja Heinosella. Hei, Larri tulee sanoa, että kato nyt se pakopuni. Joo. Ei. Ei oo nämä korttit ja roksit aivan paras paikka. Tässä niitä löytyy. Juu, kato. Kinkkukaumisen käteen. Rälläkkä voi jäädä rottua. Ei, nyt tulee vielä liian hyvä. Mä oon aina pitänyt sen ja kyllä ollaan saatu kaikenmoisia autoja liikkeelle. Pätevää oloa. Joku italialainen. Onko tää siis AC-puolikin? Joo, on. Ei se aivan kuule tuo Valliuksen tasainen. Ei, se on kopio, en mä tiedä, mutta ihan ok. Hyvä ihan se. ok. Ihan ok. En tiedä, mutta polttiin sorroa. Joo. Club Motorsportti, Tenasin kytkimet ja pussihuollot ja Krymaxi-öljy. Ja tikkipalvelu. Tämä oli itsepalvelu, joutu hitsaa. Ja vinkupalvelu. Joo, se on itsepalvelupaikka tämä. Mutta kato nyt siltä näkee läpi. Oi. Mitenhän se haluaisi se pakokaasu mennä tuolta? Kyllä se nyt haluaa mennä. On tämmönen sitten. No niin, nyt pannaan tämä tänne ja putki paikalle. Huomenna vetoon. Pesämäki oli semmonen reissu. Heti pitää sanoa, että paska reissu, mutta hyvä reissu. Eli tällä me saadaan nyt meille selveys siitä, että meidän autossa oli vika. Eli tää on tosi hyvä juttu sen puolesta, että me tiedetään, koska me oltiin penkissä, että moottorissa on tehua, moottorissa on vääntyä, mutta viimeisenä kun sääjettiin, niin me sääjettiin paukku. Niin se on silloin paukuaikana meillä silloin, ennen kuin lähdettiin tuonne kisoihin, niin se pakoputkeen sisusta sillä niin räjähtänyt kokonaan sinne pakoputkeen. Eli ensimmäistä vejosta asti, kun me ajettiin tuolla Pesämäellä, niin siinä ei ollut tehoja. Ja mä tiesin sen kyllä heti silloin, että ei ole tehoja. Mehän koitettiin kaikkea, me nostettiin rengaspainetta, muutettiin tiuhempaa välitystä, otettiin aurausta pois, tehtiin kaikkea. Se ei siltikään vaan jaksanut. Se oli niin tosi hankalaa mulle se ajaminen. Ja sitten mä vain mietin siinä, että miten tää voi olla näin surkia jotenkin ja ei ajamista tule mitään. Niin löytyi vika, että miksi sitten ajamista ei tullut mitään. Nyt tosiaan niin silloin kun lähdettiin sitä kisoista päätettiin siinä, että kun ei ollut ihan varmoja siitä, että milloin se on hajonnut. Eli jos sääjön aikana tuommoinen hajuaa, niin totta kai sillä seos muuttuu sitten sillä, eli se ei halua niin paljon ruokaa, koska se ei hengitä läpi. Niin jos olisikin ollut säätövaiheeseen jo rikki, niin meillä olisi silloin ollut moottori laihalla siellä, kun me oltaisiin seuraavan kerran ajettu. Okei, autossa on lambdakorjaus päällä, eli pieniä muutoksia pystyy aina tulemaan. Mutta me päätettiin, että puhalletaan pilliin ja tehdään kaikki varman päälle, että ei tule mitään sitten semmosia ongelmia siinä. Ajettiin siitä sitten Samulille penkkiin ja siellä
ei mitään, mentiin penkkiin ja samat lukemat ja kaikki näytti samalta. Semmonen siinä vielä tuli, että meillä tuo pakosarja meni halakis siellä penkissä sitten, tai silloin kun päästiin penkkiin, niin huomattiin, että se oli halaki. Eli justiin niin tommosen pakosarja ja kaikkien tämmöisen päälle käy, kun me väkisin yritettiin ajaa, niin siellähän nousi pakollamme yli 900 sitten kävi meille, kun se oli se pakotuki tukossa. Mutta Pyryltä on tilattu uusi pakosarja meille tuohon moottoriin. Se pitäisi tulla meille siihen, niin meillä on sitten siihen moottoriin se. Ei mitään, kaikki vaikuttaa ihan hyvältä ja seuraavana saattaakin olla semmosia uutisia, että meillä saattaa vaihtua jopa ennen Suomen kisaa moottori. Eli katsotaan mitä meille tulee takaisin, mutta kylläpä se näyttää siltä, että parra ruvetaan korjaan kuntoon, että nyt vaan toivotaan, että se menee kaikki ok ja saadaan se kuntoon. Eli tää on tosi tiukka tää aikataulu tässä ja nyt me ollaan painettu niin monta viikkoa hommia, että saatiin yleisesti ottaen tuo Bemarin moottori paikalle. Vaikka se oli meillä puoliksi valmiin, mutta oli siinä niin monta juttua. Me halutaan tehdä nyt sitten sillä, että meillä tulee se varra, se tulee meille paikalle ja Bemarin moottori on nyt sääjetty, kaikki on tehty, kaikki on valmiina, letkuputket, systeemit. Niin se helpottaa meille, jos meillä tulee Fordin moottorin kanssa ongelmia, niin me voidaan sitten vaan heittää koko pakettina Bemarin moottori sinne paikalle. Eli se on hyvä juttu, mutta hyvä reissu kun käytiin siellä, niin eipähän lähdetty ainakaan ollaan ihtiämme sitten tuonne Powerparkkiin, mutta katsotaan, että käydäänkö vähän testaa, jos me saisi Fordin moottori kuntoon. Mutta tiukat viikot tulee olemaan eespäin ja ei mitään. Muistakaa tilata muuten taas kanava, kun tulee sitä ilmoitusta aina, niin on mukavaa, että kun tilaatte sen, niin se jeesaa meitä ja teitä ja kiva kun katsot. Seuraavaan kertaan. Hei hei!